Kaupunkikulttuuriradio olisi mun mielestä hieno alusta tuoda esille Oulun monipuolisuutta, erilaisia ääniä, erilaisia skenejä ja ehkä sillä tavalla, että myöskin matalalla kynnyksellä monenlaiset eri tyypit pääsis siellä ääneen ja toteuttamaan omia ideoita ja omia juttujaan. Ihan radiotyöskentelystä mulla ei vielä löydy minkäänlaista kokemusta. Mä oon soitellut levyjä, keikkaa jonkun verran, tehnyt miksauksia ja sellaista, mutta radiotyöskentelyä olisi hienoa päästä kokeilemaan ja tää on myöskin siitä siistiä, että tässä voisi sitten siihenkin hommiin päästä semmoiset tyypit, jotka ei ole aikaisemmin kokeillut. Mun ohjelma olisi musiikkiohjelma. Mä en ehkä haluaisi rajata sitä genreissä mitenkään erityisesti, vaan niin, että mä soittelisin siellä omia vinyylejä, sellaista musiikkia, mikä mua kiinnostaa ja siinä ehkä siinä tulisi vahvasti näkymään mun oma tyyli, mun ehkä semmoiset vanhat suosikit ja uudet löydöt. Kulttuuriradio poikkeaisi valtavirrasta, ainakin ehkä monipuolisuudella ja sillä, että pienemmät tekijätkin pääsee siellä ääneen. Ja tietenkin niin, että se olisi ihanaa, että ei ole mainoksia eikä mitään sellaista ylimääräistä. Ja itse se asiasisältö voisi olla pääosassa. Tämä tarjoaa myös monenlaisia mahdollisuuksia. Just ehkä tietenkin tämä kaikki tämä radiokäyttö, minkälaista kaikkea erilaista siellä nyt voisikaan tehdä nämä ihan niin kuin tämän radion puitteissa. Mutta sitten myös se kaikki muu hyödyntäminen, mikä olisi mun mielestä kans tosi tärkeää ja hienoa. Että jos siellä pääsis monet tyypit mahdollisesti kokeilemaan, opettelemaan noita juttuja tai tuottamaan sitten muunlaista sisältöä. Nyt lähiaikoinahan on paljon ollut kaiken näköisiä striimikeikkoja sun muuta, että josta voisi jotenkin sillä tavalla hyödyntää.